Annikki Setälän satu, Ounasvaaran koivu. Kokoelmasta Ounasvaaran koivu ja muita satuja Rovaniemeltä. Kokoelma tehty Annikki Setälän perikunnan luvalla. Lukija Kimmo Korteniemi. Ounasvaaran koivu. Ounasvaara ja Pöyliövaara ovat sisaruksia. Ne kohoavat molemmin puolin Kemijoen rannalla, ja molemmat ne ovat kallioiset ja tiheän metsän peittämät. Mutta jos kiipeää vaaran laelle, huomaa heti, miten eriluontoisia sisarukset ovat. Ounasvaara on vanha, vakava ja tasainen luonteeltaan. Juurelta et voi nähdä itse lakea, se kohoaa vähitellen yhä korkeammaksi, ja kun pitkän vaelluksen jälkeen saavut huipulle, on näky valtava ja suurenmoinen. Asumattomia erämaita ja vaaroja silmän kantamattomiin. Pöyliövaara on taas aivan toisen luontoinen. Kun tahdot kiivetä vaaran laelle, saat kavuta äkkijyrkkää rinnettä. Maisema vaaran laelta on ystävällinen ja viljelty, talot sievissä riveissä, kuin tulitikkutalot ainakin. Kesäisin ja talvisin ovat Ounasvaara ja Pöyliövaara yhtä tasaisen kauniin vihreät kumpikin, mutta keväällä, kun yhtämittainen valo herättää lehtipuut, huomaat heti, miten erilainen on niiden kasvillisuus. Ounasvaara on keväällä yhtä tasaisen vihreä kuin ennenkin, sillä se on aivan havupuitten peitossa, mutta Pöyliövaarassa näkyy vaaleita iloisia pilkkuja, heräviä lehtipuita. Kesä taas tasoittaa havu- ja lehtipuitten värit, mutta entä syksyllä, kun lehdet muuttuvat punaisiksi ja keltaisiksi, silloin Pöyliövaara säteilee ja hehkuu kirkkaissa väreissään, kun taas Ounasvaara on yhtä tasaisen vihreä kuin ennenkin. Mutta Ounasvaaran monien havupuitten joukossa kasvoi pieni koivu. Mikä äkkituulenpuuska lieneekin lennättänyt siemenen sinne, sitä ei kukaan tiennyt, mutta siellä se vain kasvoi yksinäisenä ja orpona monien havupuitten keskellä. Sinusta ei ole mihinkään, sanoi pieni mänty, joka oli vielä niin matala, että tuskin näkyi kivien raosta. Sinulla ei kukaan tee mitään. Katsopa minun havujani. Jos vihollinen uskaltaa lähestyä, pistän siltä heti silmät puhki. Pieni mänty oli vielä niin itsetietoinen, sillä mikään vaara ei ollut koskaan sitä uhannut. Minusta on aivan sopimatonta, että koivu kasvaa keskellämme, sanoi vanha kuusi, oikea vanha piika, laiha, hontelo ja pistelevä. Ei ainoakaan käpy ollut koskaan koristanut sen oksia, eikä lintu valinnut sitä laulupuukseen. Toistan vielä kerran, minusta on aivan sopimatonta, että nuori koivu kasvaa keskellämme. Siinä näette itse turhamaisuuden palkan. Eikös hän vain koristellutkin itseään punaiseksi ja keltaiseksi syksyllä ja käännellyt ja väännellyt niin, että ihan iletti. Ja kun ensimmäinen tuulenpuuska saapui, karisivat kaikki lehdet pois. Koko komeus oli mennyt, ja siinä seisoo nyt koivuneiti alastomana keskellämme. Ihan minua hävettää. Ja kuusi peitti kasvonsa ja kääntyi toisaalle. Talven puhuri oli myös samaa mieltä. Pois tieltä, huusi se ja pieksi pienen koivun paljaita käsivarsia. Ei todella kannata olla uusimuotinen ja näytellä paljaita käsivarsia täällä pohjoisessa, sanoi mänty, jota peitti tuuhea vihreä neulaturkki. Pieni koivu kuuli kaiken, mutta se ei vastannut mitään. Se kurotti kaulaansa ja näki havupuitten oksien välistä Pöyliövaaran, jossa sen sisaret kasvoivat. Kumpa pääsisi sinne, tuumi se. Kuusenpoikainen kuuli sen huokauksen. Et sinä ikinä sinne pääse, sanoi se. Me kuuset, me voimme päästä aina kaupunkiin asti ihmisasuntoihin, kun tulee joulu, mutta sinua ei kukaan huomaa täällä. Pieni koivu ojenteli käsivarsiaan ja itki katkeria kyyneleitä. Kyyneleet virtasivat pitkin sen oksia. Niitä tuli yhä runsaammin ja runsaammin, ja pian oli pikku koivu aivan märkä ja värisi vilusta. Samana yönä oli ensimmäinen talvikuutamo, ja kaikkein pienimmän tonttupojan ja kaikkein pienimmän tonttutytön piti viettää häitään. Morsian oli 365 isosta sisarusparvesta, kaikkein nuorin ja kaikkein pienin. Siksi hänen häänsä olivatkin lykkäytyneet näin pitkälle, muut olivat viettäneet niitä jo kesällä, kun tuomet ja kielot kukkivat. Pikku tonttusulhanen oli hiljaa hiipinyt kotoaan ja kuljeskeli nyt itkien metsässä.
Tunnin kuluttua alkaisivat häät, eikä hänellä ollut mitään kukkia viedä morsiamelleen. Pikku tonttutyttö itkisi varmaan kirkkaat silmänsä sameiksi. Samassa huomasi tonttupoika pienen puun täynnä valkoisia kimaltelevia kukkia. Äkisti pyyhki hän kyyneleet silmistään. Uskoisiko todeksi? Tonttupoika juoksi puun luo. Se oli sama pieni koivu, joka oli itkenyt oksansa märäksi, joihin pakkanen oli puhaltanut huuretta ja kuu maalannut kimaltaviksi. Puuta ei voinut tuntea samaksi. Kauniimpia kukkia ei morsiamelle voisi antaa, tuumi tonttu ja taitteli oksia niin paljon kuin saattoi kantaa. Miten iloiseksi pikku tonttumorsian tuli, ja kaikki sanoivat, että hän oli kaunein pikku morsian, mitä koskaan oli nähty. Mutta Ounasvaaran yksinäinen koivu kasvoi ja katseli sisaruksiaan Pöyliövaaralla. En enää ole lainkaan pahoillani siitä, että tuuli kuljetti minut tänne, sanoi se. Näinhän minä, miten iloinen pikku tonttumorsian oli, ja ilo, se on sittenkin parasta maailmassa.